Morjens, morjens, tänään pelaa katsoja haastekarttaa jälleen kerran ja täällä myö ollaan jossa ihme paikassa. Tsekkaa vaan, että mitä tää sanookaan. Tein tämän kartan, koska olet parhaimpia YouTubeaajia ja olen katsonut videoitasi aika kauan. Kiitoksia, kiitoksia ja nostan sulle hattua tästä kartasta ja katsotaanpa mitä tää toinen sanoo. Moi Timppa, tervetuloa minun siis sinun haastekarttaan. Mene aidan luokse ja paina nappia, niin siellä avautuu faniposti, sitten vasta paina sinistä nappia. Selvä juttu, eli aidan luokse ja paina nappulaa. Moi Timppa, tässä säännöt, pelaa helpolla, älä huijaa, pidä hauskaa, pelaa Game Mode 2, ota arkusta tavarat. No meillähän on täällä näin easy peasy päällä ja sit pitää painaa tätä näin. Wow! Pitääkö painaa niin monta kertaa, että se menee tosta pois edestä? No niin, no nyt on siellä. Toihan on hienon näköinen. Pärstä kerron. Tee ite. Kiitoksia, kiitoksia tästä. Ja sit lähdetään suorittamaan. Seisot tässä, kun painat nappulaa. Se on muuten Helan Trekille sit viikonloppuna, että jos olette siellä, niin tulkaa sitten moikkaa, meikä. Oho, vitsi, kun mä vaan sekoilen täällä niitä. Siellä oli joku kolo tuolla. Oliko täällä kolossa mitään? Ei ollut, siellä oli vaan Redstone Torches. No sit me lähdetään suorittaa parkouria, eikä ookki todettu mahdolliseksi. Spawn point, koska parkour. Mutta ei hätää, tää on helppoa setti. Helppoa setti. Oh, tää ei vaikuta kyllä yhtään helpolta. Setiltä mua sattuu. Joppista keikkaa, no niin. Nyt ollaan täällä, heitetään tää spawn pointti niinku pyydettiin. Ja sit yritetään uudestaan. Huippista! Miksi et sä ota kiinni? Hölmö jätkää. Ota kiinni, no niin. Ei se vaan tajunnut sen mun tyyppi heti. Ei voi syyttää sitä, kun se on vähän semmonen jälkeen jäänyt jätkä aina välillä tää mun Minecraft-hahmon. Mut ei sillä väliä, ei sillä väliä. Nyt mennä. Jees. Ja tosiaan, meillä oli eilen semmoset Minecraft-meiningit tuolla Tessussa. Ja muuten meni ihan mukavasti, täytyy sanoa, mutta siellä oli pikkasen liikaa porukkaa, että tuli liikaa sitä hälinää sinne, ettei sano enää selvää kaikkien puheesta. Eli se on iso miinus kyllä näissä isommissa jutuissa, mutta meitä oli 16 kaveria siellä pelailemassa. Ja meikäläinen, valtava thumbs up, että tulitte kaikki messiin, kiitoksia siitä. Ja hyvä läpäisit parkourin, mene alas. Täällähän me ollaan sitä matikkaa, ei olekaan matikkaa, onkin jotain vielä kauheampaa. Täällä on taistelun tunnelmat ihan kohta lähdössä päälle. Laitaas tosta tommosia. Ai vois muuten katsoa mitä nää on. Timpan armori. Oho, 10 000% attribuuttineimiä. Timpan armori, aina kaikki on Timpan armoreita. Alright, sit mennään kattoo mitä kauheuksia on keksitty Timpan päämenoksi. Pidä ilmeisesti painaa napulaa. Hui vitsi, sieltä tuli kauhee porukka päällä. Mitä hitona kuulee näin helposti? Mikä hiton miekka meikäläisellä? Sharpness, enchantment, level. Vitsi, ihan crazy. OP potioni. Ihan crazy. Ei näy ole mitään toivoa. Vaikka kun painaisin tässä joku 50 kertaa, niin nää vitsi kaikki kuolee yhdellä. Tää on vähän helppoa nyt. Vähän über helppoa, jotta sanois. Vähän niinku vedetty yli näissä enchanteissa. Lähden noin, no niin. Otetaan vielä pari. Vielä pari erää. No niin. Tänne vaan kaverit, ei oo yhtään helaa lähtenyt, vaikka nää yrittää kauheasti tässä tappaa. Oikein mukavia herroja ovat. Näiden kanssa jutellaan täällä omia. Ja laitoin muuten Ropeconin jälleen kerran työhakemuksen eilen. Eli Ropeconissa nähdään, jos olette sinne tulossa. Narikkaan luultavasti pääsen taas toivottavasti. Tai sitten
ohjelmajuoksijaksi. Jotain mä siellä kuitenkin teen. Mä luulen, että Narikassa ollaan kuten aina ennenkin. Eli sinne saa tulla moikkaamaan. En mä tiedä edes, että miksi mä pelaan, kun siis miksi mä oon siellä aina duunissa, koska. Se ei kuitenkaan maksa niin paljon se sisäänpäin. Se on joku 20, 25 euroa viikonloppu. Ja mitä? Hei, pääsit kartan läpi, tekijä, XTME. Kiitos, että pelasit tämän. Mut mitä toi ovi olisi pitänyt saada? Eikö mullahan on nappula täällä, kattokaas jo. Sama juttu kävi, kun kävi tossa viimeksi, kun en huomannut siinä toisessa kartassa ollenkaan, että inventoriin tuli jotain. Mut joo, siis tännehän tuli. Kakkosella ei voi pistää, joten laitetaan game mode. No nyt on kyllä ihan väärä game mode. Siis nolla piti laittaa, näin. Sitten painetaan nappulaa ja mennään tänne. Nyt ollaan täällä pienessä kopissa koko loppuelämä. Oh no! Mut XTME on tää, joka teki tän kartan ja kiitoksia tästä. Ehkä oli liian pikkasen hyvät enchantit tossa noin meikäläisen aseistuksessa. Mutta muuten ihan thumbs up. Ja moro moro teille kaikille. Nähdään siellä Lantrekeen.